Tollaset sämpylät aamiaiseksi. Mitä he kommentteja Hennaltaan tähän päivä kakkoseen? Linna haluat historiallisen linnan. Kohtaan sitten Las Palmas Unitedin avoimet treenit. Mennään kattoo. Nähdäänköhän La Liga pelaajia. Nyt mennään Respa-mieheltä pyytää, että tilaisi meille taksi, niin me lähdetään tuonne El Stadio Gran Canarialle. Siellä on Las Palmas Unidet avoimet harkat. Mä katsoin Instagramista. Henna sai ruusun taksikuskilta. Se oli siellä auto. 12 euroa maksoi hotellilta tänne. Kyllä se aika pitkäänkin ajo. Täällä on ihan helvetisti näitä fania. Laitanko reppu? Laita. Päästäänköhän me tonne sissään? Me ei varmaan mahuta. Nyt aukes portit. Jengi alkoi liukua. Tähän liukuu ihan sujuvaa. Paljon paremmin kuin Suomessa, vaikka täällä on enempi ihmisiä. Kupsi. Kuopion pallo seuraa. Mä tiedän, kaikki huutaa ihan saatanasti. Henna ihan kummissaan. En mä tiedä, varmaan oli joku julkispelaaja, kun kaikki huuti äsken. Okay. Ei me saatu mennä tuohon reunaan, me tultiin Hennan kanssa istumaan, kun emme jakseta. Emme tajuta helvettiäkään. Ei ymmärretä vittuakaan tuolla. Koko ajan vaan huudetaan ja mennään. Kivat liput. Tää on kyllä hyvä, kun täällä ei kukaan ymmärrä englantia, niin tulee semmonen autenttinen fiilis. Mä oikein tajua, että miten ei Espanjassa osaa englantia. No ei kai ne, jos ne puhuu sitä... Kai ne asiakaspalvelijat, jotka tekee turistien kanssa töitä, niin puhuu, mutta ei kai ne paikalliset, mitkä tekee normaali elämää elää, niin eihän niitten tarvii osata englantia. En mä tiedä, mitä ne opettaa. Kupsi, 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 kupsi. Ketä noi on? No en tiedä minäkään. Minä tiedän vaan Kuopion palloseuran pelaajat. Liimanäppi! Mitä? Jes! Jaksaa ottaa puoli tuntia, niin aina tulee yksi pelaajat lisää kentälle. Maskotti! Täällä on kyllä aika tylsä, kun täällä ei tapahdu mitään. Täällä vaan maalivahit potkii toisilleen, mutta maskotti jotain tuolla hyörii, mutta ei täällä tullut näitä... Ei tää joukko ole vieläkään tullut, kohta tunti ootellut täällä, niin on kyllä melkoista meininkiä täällä Espanjassa. Nyt ne tuli oikeesti. Tultiin tänne ylemmäs, kun alkoi sataa vettä. Meillä on nyt tämmönen katossuojana. Täältä näkee paljon paremmin muutenkin. Tuolla on Kanaria Ultrat. Thank you.
heti stadion mukaan. Mikä näitä vaivaa? Ne kannustaa joukkuetta. No eihän tässä ole mitään kannustamista, kun ei nyt pelaa. Ne haluaa niin osoittaa tukeensa joukkueelle, vaikka kun ne pelasivat niin hyvin eilen. 1-2 vaan päättyi Barcelona niukkaan voittoon. Sade pääsi yllättämään nyt. Yritämme löytää kaupan, mistä saataisiin molemmille sateenvarjot. Sitten käydään syömässä. Hennan vuoro päättää ruokapaikkaa. Oudolta tuntuu, kun väitettiin, että ei, että olisi pilvistä, mutta täällä oli hirmu vesisade. Että ei voi luottaa oikein näihin säätietoihin. No niin, onpa hieno puisto tässä. Ostin 6 eurolla tän sen todella tyylikkään Sonic sateenvarjon. Täällä on joulupukki! Mitä ihmettä! Kanarian saarilla! Siellä on lapset jonottaa sinne. Jumalauta, Ikea! Täällä on tämmönen Panaria kahvila, että ajetaan Hennan kanssa testata. Siinä on kyllä jonnoa nyt jonkun verran. Mitä? Ei kyllä ymmärretä menusta. Pitkä jonohan tässä on. Katsias on ainakin semmoinen leipä. Okei. Smoothien ymmärrän. Kaveen ymmärrän. Tää on vähän kauempana siitä turistikohteesta, niin näin osaa siksi en. Ei Henna väärään paikkaan, mutta täällä on tää Starpien nytte. Jos nyt Henna saisi kahvia, niin se vähän rauhoittuisi ja mulle syö. Joo, täällä on Espanjan menu. En ymmärrä mitään. Mut hampparihan. Piti englanniksi piti tilata, niin mä vaan osoitin sitä hampurilaista ja kolakao otin. Mä en edes tiedä, mitä se on. Se yksi osas englantia, se kokki, mutta ne muut vaan ei. Espanja. Etkö sinä ottanut jonkun? Mä otin jonkun leivän. Leivän ja pekonia ja jotain sinä olet. Oh oh. Sin kaakaa juomaan. Ihan tuli oikein tilaukset. Kolakao. Mitä tää sekoittaa tuohon maitoon? Eli se arvostelu piti paikkansa, että... Tämä on ensimmäinen kahvi tähän pizzeriaan juotaan. Jaa. Ei vittu, tää tulee pöydälle. Tätä on ihan hirveesti tätä jauhoa. Kaakao. Ensimmäinen hyvämakuinen kahvi. Oikein maukasta. Maukkaan näköinen. Tää on ihan H&M. Helvetin iso tikkari. Haluisitko? Karkkia. Kuka siellä tööttää? Pelikauppa. Vanha fyysisiä peliä. Ihan semmonen... Aikoinaan Suomessa lopettanut GameStop tulee tästä mieleen. Jos toi oli GameStop, niin tää on sit paikallinen Gigantti. Ollaan käyty Gigantissa, tossa olisi Ikea, sit olisi Intersportti, eli Desimas. Tässä on muutama nukke. Täällä on vähän isompaakin parpia sitten. Lelukaupasta ostin tämmösen muovisen Dragon Ball Z-mukin 2,5 euroa ja sit hurahin tämmösen Beyblade, kun näillä tuli junnuna niin paljon oteltua, niin pakko se oli ostaa tämmönen uusi versio kokeiluun. Täällä Kanarialla on paljon Dragon Ball Z-tuotteita. Täällä oli Dragon Ball Z-yllätysmunia ja sitten tää muki, minkä aiemmin ostin jo. Päästiin bussiin, maksoi 40 euroa. Hennan kanssa bussiterminaaliin päästiin. Täällä on Las Palmasi maamerkki. Hienoja rakennuksia. Tuolla on satama. Käydään ostaa vettä kauppakeskuksesta ja sitten me mennään tonne linnalle. Satamassa päin ollaan. Tossa on se akvaariopaikka. Me ei tänään mennä sinne. Mut tossa on ihan mieletön niin kuin laiva.
tommonen vanha aja purje Norjan lipulla. Täällä on tämmönen iso kieppi, pitää kävellä linnalle. Hennan toiveena oli tämmönen linna täällä Kanarialla ja... ainakin... ei tämän näytä kovin isolta. No mut se on sun toive ollut niissä. Tällainen hieno linna on täällä. €4. Oi oi, opiskelijat 18-25 pääsis ilmaan. Ha, mummeli. Siihen mua. €4, no ei tuo vähän hintakin. Ei niin. Mut on se musta ehkä niinku Olavinlinna vähän hienompi. Mutta on tää hyvänä kakkosena. Heti Hämeenlinnaa parempana. Täällä on tehty tämmönen itikkahyttyskarkoti, mikä sytytetään palaamaan niitä. Täällä on tein tämmönen nurkkaus, missä on parhaat Kanarian kirjavinkit. Hennalle parhaat kirjavinkit. Haista. Tollanen kultakimpale. Me ollaan maatasolla. Tää on vähän kyllä liian modernisoitu mun maku esiin. Tää on valkeakin seinä. Tää on liikaa tätä uutta ilmettä. Että ei oo sitä historiallista meininkiä täällä. Täällä on näitä tauluja. Mun mielestä nää on kyllä vähän, ei kyllä kovin hienoja oo. Lasilattia, mä en kyllä uskalla, mä pelkään lasilattioita. Mä pelkään, kun tulee mieleen se squat game, kun ne meni sitä lasia pitkin ja sit joka toinen lasi hajosi tyyliin. Mikä niillä on ollut teemana hyttyskarkottimetti, kun on tehnyt näitä, niin onko niillä joku semmonen hyttyskierukka ollut aiheena, kun jokainen tekee oman näköisen hyttyskarkottimen. Kyllähän niillä varmaan Espanjassa on niitä hyttysiä aika paljon, niin sitten pitää keksiä niin paljon mitenkään niitä häätää. Tämmönen on sitten täällä ja... ihan kuin Kuopion pulut. Tulee jos oikein kotoisa olo. Täällä on joku kulkue. Soniikki. Täällä tulee ihmisiä hirveesti kattoo tänne. En mä tiedä, täällä oikeesti sattuu ja tapahtuu. Täällä on ihan hirveesti ihmisiä tänne. Niin on. Tää on just alkanut, tää on muutama vasta mennyt. Ihan tulee mansikkakarnevaalit mieleen. Täällä on hirmu karnevaalitunnelmat. Siirrettiin vähän sivuunpaan meitä. Hei, kato, siinä on se paslaisia. Mikkihiiri. Akuankka. Mikkihiiri. Kato, akuankkoja tulee. Akuankka.
Ja Frozenin tuo. Niin on. Aku ja Minni, hei. Kaunotar ja hirviö. Oi oi, hämähäkkimies. Oi Star Wars. Imperiumi. Hämähäkkimies näytti mulle sen hämähäkki seitti jutun. Mikä Litli mies siellä tulee? Ei. Niin on muuten Litli. Hola. Grazie. Kato, saatiin Litliin joku. Kato, Litliin tommonen. Se oli hyvä, kun se hämähäkkimies tekisi mulle sen seitti jutun. Mun olisi pitänyt laittaa se hämishumppari päälle. Kato, spartalaisia. This is madness. Ihan sairaasti. Niin oli. Just käytiin siellä linnassa ja tultiin tähän kadulle, niin... En mäkään tiennyt. Hirveet rekat. Poliisi saattuessa tulee rekat. Ne Sparta-sotilaat joutui noita oottamaan. Täällä on paljon hauskempi joulujuhla kuin meillä yläasteella. Poliisin viereen ajoi päästivät äijät sen tuosta portista läpi. Mitä tuolla juoksee tommosia tulee. Nyt ne sulki ton kadun tosta. Mitä? En minä tiedä, jotain rekkoja tulee siellä. Tää on sitä aitoa Las Palmasia. Merry Christmas! Saatiin tämmöset Litlin tähdet. Ei päässytkään vielä. Jengi on alla. Tässähän on härdellit. Nyt ne pääs. Täällä on oikeasti meininki. No niin, nyt tää Spar!
saavat näkyvyyttä minun kanavalla. Ui, nyt on poppi. Ensiaputyypillä on tämmönen hienot pyörä. Thank you.
akuuttinen pikku tytöt siellä rekan perässä. Bileet sen kun jatkuu täällä. Täällä on tosi kohteleita, kun kaikki menee kamera ali silleen, ne ei halua, että pää näkyy videossa. Suomessa vaan porhaltaa siitä videon läpi kaikki. En minä tiedä, täällä on ambulanssikin jo tulee välille. Niin on jotain hiilikiviä. Ja sieltä tulee heti roskafirma siivoamaan jäljet perässä, että antaa. Suomessa ei niinku mitään siivoa. Kukkaa ikinä. Tää jengi kerääntynyt. Koko kylä kerääntynyt kulkueen aikana yhteen. Hirvee lössi, ei oikein nyt meinata osata Odotetaan vähän, että jengi lähtee, niin me suunnistetaan Hennan kanssa hotelliin. Käytiin Spar-kaupasta, siellä oli briisereitä, mistä Henna tykkää. Mä ite otin sellasen 4,5 euroa viinipullo. Naapuripöydässä oli lista. Meille annettiin pelkästään viski. Ei löytynyt menulla eikä listaa, vaikka miten kyse. Sain ne tuo toisen pöydän noi menusta. Ja etsiä pitää espanjaksi huomioista kaikki. Mut ihan hyvä viski tää muuten on. Palmu alla viskiä. Rupee vähän humaluttamaan. Jännä, että eivät antanut Hennalle mitään trinkkilistaa. Sanovat, viskiä jo näitä on. Sitten näillä on kuitenkin ihan vitusti kaikkea sit kuitenkin. Henna halusi nytten tulla tänne Rokkapili-baariin, kun täälläkin ei ollut trinkkilista, mutta se sentään ehotti niitä kokteileja, että niillä oli sentään. Kaksi vaihtoehtoa, mojito ja pinakolla. Mojitosta ei napostellut, niin otin sitten. Mulla maksoi se viski vitose. Hieno lasi. On tyylikäs. Meillähän on hotellin vieressä sama ketjun paikka. Täällä on hyvää musiikkia. No Rokkapili on parasta musaa. Mä en nyt ottanut itelle mitään, kun mulla nousi se viski aika paljon päähän. Tällä Rokkapili-baarissa oli säännöt, että ei saa tulla covidissa ja homofoobisena. Ja mikä se kolmas oli? Niin, että täällä on aika semmoinen suvaitsevainen ympäristö. Ja tämän niin kuin taitaa olla semmoinen Gran Canaria ja varsinkin Playa Inglesi, niin homo keskittymä. Mutta ei se mitään. Kato, kun auto vanteesta vai onko tuo pölykapselista tehty nuo pöydänpidikke? Tämmöstä taikuriluttinen viiniä otettiin. Tää oli joku 4,50. Nyt päästiin hotellille koko päivä seikkailtu. Trakenpolzeta muna. Tämmöseltä näyttää. Joo, oikein maukasta. Nyt maistetaan tämmöstä 4,5 euroa. Ei oo halvinta mahdollista. Ei oo euron viini, on 4,5 euron viini. Ihan tulee äiti hanaviinit mieleen. Oltiin Hennan kanssa 3 itämäisen viisaan tietäjän kulkuetta kahtoja. Oli kyllä meiningit kohilla. Mut jännät oli Star Warsi ukkoja siellä ja Sonic ja Akuankkakin oli siellä. He heittävät makeisia lapsille ja ottavat myös vastaan heidän kirjansa lahjatoivomuksista, jotka he aukaisivat seuraavana päivänä. Joo. Ja semmonen, tekeväisyyttä. Semmonen joulu on täällä sitten. Saat valita mieleen se hummerin sieltä, Henna. No elossa on. Meidän pitää taas tehdä tällä QR-koodilla. Näytä mulle ne sun käännökset ruuista. Otetaanko häntä? Sulla on kääntänyt Suomesta. Espanjasta Suomessa häntä.
espanjalaiset nimet suomeksi kääntänyt, niin häntä. Palautus kotivalmisteen hintaan. No niin, siinä tulee hyvät vaihtoehot. Se kävi näyttämässä lautasella semmoista hengittävää hummeria. Se otti sieltä altaasta se hummeri. 56 euroa. Mietin nyt, miten paljon Suomessa maksat samasta huvista. Se olisi ollut 92 euroa kilohummeri. Hennan pihvi, Janin hummeri. Kaikki on tehty valmiiksi. Torilla tavataan! Löydettiin Espanjan tori. Tänne tullaan sit aina, kun on joku syy tulla torille. Cosmopolitania, baby!